autolla rannalle juhlimaan. Otettiin monteekin ja lähes onkin vähän isompi juttu mulle, mut se voi aiheuttaa nervoittavan. Nytten se taas alkaa kylmä ilma. Voihan vittu, voihan helvetti, otetaan paitaa päältä ja tapumaan. Jee, anteeksi no hyvä, pitää meitä etsiä. Päivää tälle taas, voihan vittu, mitä kommentteja tilatkaa oikein asti niin ole hyvä ja otan ne vastaan tietysti sinne. Kirjoittakaa mitä haluatte. No niin. Kirjoittakaa mitä haluanne, mä otan ne vastaan ja teen ne, mutta en mitään tyhmiä, ja alkaa uusi musiikki. Rentoutukaa. Mä kuvaan tietokoneella tän videon, koska ei oo mitään muuta, mun kamerasta loppu akku. Mä teen mun elämästä, ja mitä sun tähän YouTubettajauraan liittynyt. Aloitetaan tää biisi tähän. Surullisen kohtalon sukulainen kuoli. Hän oli jo aika vanha, mutta ei tule sitä, vaan aloitetaan tämä näin. Mä tein tän videon 2 vuotta sitten. Mä aloin miettiä, pitäisikö hitsata sitten, mitä se on antanut mulle YouTube-ura. Aloitin vasta, mutta kun mulla alkoi kasvaa YouTubessa, sitten oli pakko aloittaa se YouTube-ura. Katso, jos katsoit tähän asti tän, voit päästä huipulle asti tähän. Mene lataa oma video, aloita kaikki uudestaan. Kun elämä on pakko aloittaa uudestaan. Tee ensi vaikutelma. Mulla ei oo tullut tilaa joita, nyt voi vielä tulla, vaikka onkin turha. Tilatkaa oikeesti minut. Minä teen mitä haluatte, mutta älkää lähetelkö paskaan. YouTube on antanut mulle kaiken puolet elämästä sulle, mutta mulle se on paljon enemmän, jos voisin säilyttää kaiken sisällä. Sä oot mun YouTube ja sä oot mulle. Mun on pakko koskettaa ja aloittaa uusi elämä. YouTube antoi mulle kaiken ja sulle se onkin elämä. Alkoin mustaksi, mut itseään tuli väliä elämään. Musta elämä oli mulle pelkää paskaa. Mutta sitten tapahtui tuli valoa elämään. Niin sitten tapahtui mutta sitten mitään. Mitä mä aiot vielä ottaa? Paljon hyvää kuvaisiin! Älä kuvaa! YouTube on antanut oikeesti mulle kaiken puolen elämästä. Joka ei oo kohta itse. Joten se oikeesti voi laittaa kommentti
valitsin, joka aloitti. Joten aloita tekemään videoita. Ja laitetaanpa toinen minun tekemään musiikki. No voihan persin mainos tuli. Uusi musiikki. Pakko ottaa. Örtti. Se on pakkoakaan, joka menee päin. Voi saatana! Mitä vittua? Tuotu päivä oikeesti pahasti. Mä oon ilassa, mutta siellä tunnessa. Mitä se antaa mulle? Kastellaan koko pöytä! Ruutupe, sinä voit antaa minulle! Oi! Saatana! Oi vittu, Ruutupe! Sinä olet antanut mulle enemmän! Oi saatana vittu, saatana vittu! Ala jo, tilaamaa! Oi saatana vittu! Eikö sä käsittää? Mitä sä oot antanut mulle? Sano tääkin on. Pakko lopettaa video. Saatana! Ja eläinpunainen tuolla. Kirjoittakaa kommentteihin. Mä tein sitä. Hei!